Mä oon Mikael Mentu, olen 40 ja hyvinvointialan yrittäjä koulutukseltani urheiluhieroja ja personal trainer. Mä oon treenannut salilla jo yli 25 vuotta. Kun täytin 18, niin siihen aikaan oli se uskomus, että alle 18-vuotiaat ei saisi käydä salilla. Heti kun täytin 18, niin rupesin käymään salilla. On yksi asiakas, joka onnistuneesti tiputti sen 20 kiloa. Mä olinkin aika iloinen siitä, niin kuin voit kuvitella. Yksi asiakas tosiaan halusi, että saada ikäisen verran leukoja ja hän täytti 42, kun hän täytti. Otettiin edellisen päivän, että missä pidettäisiin 41 tavoitteena ja hän otti 45 leukaa sitten. Oltiin treenattu siinä vaiheessa vuosi. Tää on just niin helmi, kun tää on tämmönen niin privaatti. Se just viimeisin asiakas oli just sitä, että puhuttiin niin sellaista normihierontapaikasta, missä on useampia hieroja, että siellä on niin jengi on odottaa ja näin. Niin se on, että hän ei voisi mitenkään mennä semmoinen. Se on niinku just se, että jollain on kynnys niin aloittaa sitä koko liikuntaa sen takia, että ne haluaa, että joku näkee. Niin sitten sä niin tuut tänne näin ja opitaan ne perusteet ja sulle tulee saa itse varmaan olo siitä, että sä tiedät mitä sä teet. Lauttasaaressa Vattuniemenkatu 15A.